Tänään puhutaan aiheesta, joka saa herkimpien katsojien vatsat sekaisin, nimittäin Tampereella jatkuvasti tapahtuvista väkivaltarikoksista. Tampereen juomavedessä on oltava jotain vialla, koska tämä määrä väkivaltarikoksia vuoteen on jo hälyttävää. Tampere menee varmaan kohta väkivaltarikosten listalla ykköseksi Helsingin ja Vantaan ohitse. Pelkästään kuluneen vuoden aikana on saanut lukea useasta ampumisesta. En löytänyt nyt uutista siitä, mutta olen varma, että jossain kohtaa uutisoitiin, että yhtä pizzeriaa päin olisi tehty drive-by-ampuminen. Sitten oli ampuminen Koskipuistossa, joka oli viime vuoden lopulta, mutta silti todella lähellä tätä vuotta. Kyse oli eskaloituneesta riidasta, jossa toinen osapuoli päätti sitten ottaa käsiaseen ja laukaista. Ympärillä oli paljon ihmisiä, joten oli ihme, ettei hän osunut kehenkään. Mikä homma, että porukka kävelee keskustassa käsiaseiden ja puukkojen kanssa? Onko ihmisillä niin turvaton olo, että on pakko ottaa jotain mukaan, kun lähtee kotota, vai onko kyse jostain muusta? Tämän ampumisen jälkeen tuli yksi Suomen historiaan jäävistä väkivaltarikoksista, nimittäin Ratinan puukotus. 23-vuotias mies puukotti 3 miestä ja 1 naista. Uhrit olivat hieman iäkkäämpiä, eli ei sentään kohdistunut nuorempiin ihmisiin. Tässä tapauksessa oli kyse siitä, että tekijä ei ollut saanut apua mielenterveysongelmiin, niin hän päätti ottaa oikeuden omaan käteen ja tehdä niin järkyttävä rikos, että pääsisi varmasti hoidon pariin. Tässä tapauksessa vältyttiin kuolonuhreilta, ja olisi voinut tapahtua paljon pahemmin, jos poliisi ei olisi saapunut paikalle nopeasti. Tämä kyseinen henkilö oli tehnyt väkivaltarikoksia ja muita rikoksia jo ennestään. Aiemmin hänet tuomittiin tammikuussa 2024 törkeästä pahoinpitelystä. Tämä liittyi puukotus- ja kuristamistapaukseen, jossa uhri oli ennestään tuttu mies. Vuonna 2021 hän sai tuomion, jossa vankeusrangaistus oli lyhyt, noin puoli vuotta, ja tuomio koski väkivaltaista tekoa eli pahoinpitelyä, ja tuossa teossa hänen väkivallan tekonsa sisälsivät pääosin lyöntejä uhrille, kuristamista, iskuja metalliputkella. 18-vuotiaana hän oli syyllistynyt toistuvaan ja vakavaan rikollisuuteen, jossa kaupasta oli viety rahaa tai tavaraa väkivallan tai uhkaamisen avulla. Hän oli siis ollut aikaisemmin paljon poliisin kanssa tekemisissä ja silti hän oli vapaalla jalalla. Sitten tullaan tähän pääuutiseen, eli Tampereen Hämeenkadulla tapahtuneeseen ampumiseen. Terno Hedman, 37, murhasi entisen puolisonsa Tampereen Hämeenkadulla torstai-iltana 12. syyskuuta 2024. Tällä hetkellä asia on hovioikeudessa, jossa Hedman vaatii murhasyytteen hylkäämistä. Tässä on mukana myös video tapahtuneesta, niin näytän sen tässä samalla kun puhun tästä aiheesta. Kyseisellä videolla ei näy ampumista, vaan kaikki sitä edeltävät tapahtumat. 4-vuotiaan poikansa kanssa liikkunut nainen yrittää tuloksetta paeta Hedmania. Hedman tarttuu naisesta kiinni voimakkaasti ja retuuttaa häntä. Lukuisat ihmiset kävelevät ohi vilkaisematta seuruetta kahdesti. Paikalle sattunut opiskelijaporukka yrittää puuttua tilanteeseen, siinä kuitenkaan onnistumatta. Tilanne päättyy äärimmäisen traagisesti. Hedman ottaa esiin käsiaseen, painaa naisen seinää vasten ja ampuu. Pieni lapsi seuraa tilannetta vieressä kauhuissaan. Hedman laukaisee aseensa vielä 2. Viimeinen laukaus osui pakenevaan naista niskaan. Niskaan osunutta laukausta on kuvailtu teloitustyyliseksi. Nainen lyhistyy kadulle ja Hedman säntää tiehensä. Lapsi kyyristyy elottoman äitinsä vierelle järkyttyneenä. Paikalle kerääntyy myös sivullisia, joista yksi ottaa pienen pojan syliinsä. Tekoa oli edeltänyt pitkään jatkunut lähisuhdeväkivalta. Raskaana ollut nainen oli painut Hedmania turvakotiin vain pari päivää ennen kuolemaansa. 1. syyskuuta Hedman houkutteli naisen Hämeenkadulle vilpillisin keinoin. Hän väitti tuovansa naiselle lasten vaatteita. Tosiasiassa Hedmanilla oli mukanaan ladattu käsiase. Ammuttuaan naisen, Hedman juoksi kulman taakse taksiin. Hän oli saapunut Tampereelle samalla taksilla hetkeä aiemmin ja pyytänyt kuljettajaa odottamaan. Poliisi otti Ylöjärvelle paenneen Terno Hedmanin kiinni myöhemmin illan aikana. Poliisi tutki henkirikosta tappona, mutta syyttäjä oli eri mieltä. Pirkanmaan käräjäoikeus katsoi syyttäjän lailla, että kyse on murhasta. Käräjäoikeus tuomitsi Hedmanin elinkautiseen vankeusrangaistukseen viime helmikuussa. Käräjäoikeus piti tekoa vakaasti harkittuna, vakavaa yleistä vaaraa aiheuttavana sekä myös kokonaisuutena arvostellen törkeänä. Asian käsittely on yhä kesken Turun hovioikeudessa. Nykyään 38-vuotias Hedman vaatii murhasyytteen hylkäämistä ja katsoo syyllistyneensä tappoon. Turun hovioikeus antaa ratkaisunsa myöhemmin. Videota katsoessa miettii, että miksi kukaan ei
tullut väliin tähän riitaan? Olisiko joku voinut muuttaa tapahtumien kulkua, vai olisiko se vain provosoinut tätä miestä enemmän ja uhreja olisi tullut useampia? Joka tapauksessa Tampereella on tapahtunut useita väkivaltarikoksia kuluneen vuoden aikana. Porukka kävelee aseiden ja puukkojen kanssa kaduilla ja rikollisuus on vain nousussa. Jotain on pahasti vialla. Oli se sitten lisääntyneet mielenterveysongelmat, ongelmia rakkauselämässä, huume tai taloudellisia ongelmia, jotain on pialla ja siihen on löydettävä ratkaisu. Ei mulla muuta. Moro.